Joo, se on sitten treenien aika ja semmonen yli 5 vuotta soitettu tällä Lekan treenikämpillä. Ja ei mitään, mennään vähän kattoo meininkiä ja lähdetään soittaa yksi biisi. Yes. Jaha, ollaanko täällä ready? Aina vaan. No niin, ei mitään. Silloin aloitettiin eri nimellä, mutta olisiko 2001 tammikuussa ihan ton herra Honkasen kanssa lähdetty virittelemään bändiä. Ja 2003-2004 niin otettiin sitten Dead Samaritan nimi käyttöön ja jokunen demo tehtiin siinä ja keikkailtiin. Ja 2008 loppuvuodesta niin pistettiin taas Honkasen kanssa homma uudestaan käyntiin ja saatiin sitten uusia jäseniä ruotuun. Sitä myöten ollaan nyt sitten pari levyä tässä jo tehty. Ankarasta metallin paukkeesta voisi sanoa, että kovaa vauhtia, hyviä riffejä ja mielenkiintoisia sooloja. Muutenkin ankara menikin. No kyllä siinä ainakin Honkaselle hiki tulee. No, itse henkilökohtaisesti olen soitellut varmaan 13-vuotiaasta asti kitaraa, että ja kyllä se niin kuin metalli on aina ollut se pääjuttu, mutta tuossa 90-luvun puolivälissä niin tuli soiteltua myös punk-hooseita aika paljon. Että, ja se oli semmoista hyvää kokemusta sitten ylipäänsä. Ja mä oon kasvanut perheessä, missä kuunneltiin tämmöistä 50-luvun rockia, niin mulle se semmoinen siirtyminen vähän siitä rankempaan oli vaan ihan niin kuin luonnollista. Itse sitten löysin hard rockin joskus 10-11-vuotiaana ja siitä menty sitten hevimpään suuntaan. Joo, kyllä mä oon soittanut melkein ihan mitä vaan tossa, että on punkista lähdetty ja heviä ja rockia ja show-musiikkia ja kaikenlaista. Sellainen joka paikan humpairenttu. Suunnilleen kerran viikossa täällä käydään, että onhan se nyt semmoinen henkireikä, että pääsee tuuttaamaan musiikkia mukavassa porukassa ja täällä on paikkana oikein passeli. Kun nämä on tosiaan aika harvassa, varsinkin Tampereen päässä ja tuonne harvassa kunnon reenikämpäri. Kyllä olemme olleet kyllä tyytyväisiä tähän. Levyt tuli pari viikkoa sitten tehtaalta. Ensi perjantaina sitten voipi juosta kauppoihin. Meillähän on sitten julkaisukeikka tuossa Lempäälän välipaarilla. Siellä on myös levyjä myynnissä ja paitoja myynnissä. Ja ei mitään muuta kuin tervetuloa.